hei, me poltimme pilveä, kun olimme lapsia ja menisimme ulos pilven polttoon ja sitten tulisi aikaisin takaisin kaverini taloon. Ja sanoisin hänen isälleen, olisin kuin voi herra Mike, mies, koska hänen isällään oli paljon sellaista, homovastaista energiaa, tiedät hän. Kyllä, ja hän vain sanoisi juttuja koko ajan, tiedät hän, pysy vaan jumissa, tiedät hän sellaista tietämätöntä juttua, tiedät hän, en ole nähnyt mitään sellaista. Me menisin sisään sen jälkeen, kun olimme olleet siellä polttamassa pilveä, mä tulisin sisään ja sanoisin, että herra Mike, mies, he olivat niin, en tiedä, Richard oli käymässä ja ihmiset olivat vain vähän silleen koskettelevaisia. Joo, siellä oli todella outoa. Teitkö sinä ansan hänelle? Joo, veli sen jälkeen, kun kaveras ja Adam tulisi takaisin sisään, mies ja hänen isänsä oli... Mitä helvettiä te pojat olette oikein touhunneet siellä? Oletteko olleet homoilemassa? Ja queering sanana on todella hauska. Ai, oletteko queerailleet pojat? Ja hän oli vain kyllä, tarkoitan syventynyt siihen täysillä kaveriin ja minä olisin... Voi. Ja he